Sydämellisesti tervetuloa ZEFFin raporttiin. Käydään nyt ihan käytännössä läpi, kuinka käytät tätä raporttia ja kuinka saat sieltä kaiken hyödyn irti. Käytännössä, että ymmärrät tarkkaan, mitä sinun vastaajat ajattelee ja miksi he ajattelee, miten ajattelee. Ja vielä niin, että kun olet tehnyt sieltä kaikki tärkeät havainnot, pystyt tehdä helposti oikeita päätöksiä ja oikeita niin kuin, toimenpiteitä sitä eteenpäin. Nytten. Tämä raportissa saa ylimmäisenä näkyy aina aikajana, eli milloin vastaajat on vastannut. Tässä on nyt esimerkkinä asiakastyytyväisyyskysely. Tämä on ollut jatkuva asiakastyytyväiskysely, eli näkyy kuukausittain, milloin asiakkaat on vastannut. Sä voit helposti vaihtaa ja katsoa esimerkiksi vuosittain, paljonko on ollut vastaajia ja katsoa sitä aikajanaa viikoittain tai päivittäin. Ja sä voit täällä tehdä helposti valintoja. Esimerkiksi ottaa vaikka yhden kuukauden katsoa, että mitä tammikuun asiakkaat on vastannut. Niin tää on interaktiivinen tämä raportti. Kun sä teet tällä minkä tahansa valinnan, se päivittää heti sen, että miten sen sun valinnan mukaan sinne kuuluvat vastaajat, miten he on vastannut kaikkiin muihin kysymyksiin. Nyt kun mennään alaspäin, niin nähdään tässä ensimmäisenä, että kuinka asiakkaat on vastannut näihin näihin peruskysymyksiin, mitä tässä kyselyssä on ollut. Eli tässä on ollut kolme kappaletta kysymyksiä, ja me nähdään, että vastaajien keskiarvopisteet on, on täällä näin, ja tämä ellipsi ympärillä kuvaa keskihajontaa. Eli tässä niinku yleisesti nähdään, että okei, okay, asiakkaat on ihan, ihan niinku tyytyväisiä. Nyt jos haluat nähdä niinku tarkemmin, että mikä näille vastaajille, mikä heidän mielestä on ollut suurin vahvuus toiminnassa, ja missä he näkevät niinku eniten niinku kehitettävää, niin klikkaa tämän älykkään zoomauksen päälle. Jos tämän päälle, niin se zoomaa jokaisen vastaajan mieliin ja kaivaa sen paljon tarkemmin sen tiedon, niin sä näet suoraan, että teidän tärkein vahvuus on, että koen, että yrityksen kanssa on mukava asioida, eli tämä ykkönen, ykkönen täällä, ja tärkein kehityskohta kolmonen, koen, että sain ostamani lisäarvon. Mutta tätä nappia klikkaat, niin pääset sukeltaa syvälle niihin, niihin vastauksiin. Seuraavana nähdään palkit, eli minne kohtaa ihan käytännössä sen janalla nämä asiakkaat on vastannut. Eli esimerkiksi tästä koen, että toimitus tapahtuu sujuvasti. Lähes kaikki asiakkaat on vastannut, on samaa mieltä, mutta täällä on myös yksittäisiä, jotka on eri mieltä. Sä voit helposti täällä valita maalta alueen, jotka on eri mieltä, että eli mielestä toimitus ei mennyt sujuvasti. Ja näet tältä raportissa tarkemmin, miten he vastaisi kaikkiin muihin kysymyksiin. Nyt täällä on tämä NPS-kysymys, eli kuinka todennäköisesti suostelisit yritystä ystävälle tai kollegalle? niin, niin tuota, tässä NPS on te 56, joka on todella hyvä. Ja tästä voisi myös klikkaa päälle nämä suosittelijat, eli nämä teidän oikein tyytyväiset asiakkaat, kun painatte tuosta klik, niin näet suoraan, että mitä he vastasivat kaikkiin muihin kysymyksiin. Tai jos haluat ymmärtää arvostelijat, että miksi, miksi jotkut arvostelee, kun vaat tämän päälle, niin näet suoraan näistä, näistä eri, eri, graafeista, näet, että mihin se perustuu, että he arvostelee. Katsotaan ihan käytännössä, niin näitä raportteja voi helposti siirtää, niin mä, mä siirrän tämän tästä tuohon, tämän, tämän keskiarvon raporttien viereen ja pistän täältä tämän älykkään zoomauksen päälle. Ja nyt klikkaan täältä nämä arvostelijat. Niin huomaat, näet heti. Nämä asiakkaat, jotka arvostelee, ne koki, että yrityksen kanssa ei ollut mukava asioita. Sieltä, sieltä löytyy se tärkein syy siihen, miksi. Nyt raportissa tässä on kerätty että nämä, jotka arvostelee, eli jotka ovat vastannut, että he ei suosittele yritystä ystäville, niin heiltä on kysytty tämmöinen jatkokysymys, että miksi et suosittele yritystä? Ja täällä on te seitsemän kappaletta asiakkaita kirjoittanut vapaa että, että tuota, miksi, he ei suosittele. Ja täältä löytyy taas syyt siihen, että mikä jäi heitä asiakkaita mahdollisesti harmittaan. Nyt taas, ne, jotka on tyytyväisiä asiakkailta, niin heiltä on kerätty liidejä. Ja tässä tapauksessa he on kerännyt 223 kappaletta liidejä, eli asiakkaiden ystävistä. Ja näitä, näistä voi suoraan myötä ruveta soittelemaan ja järjestämään tapaamisia ja niin edespäin. Nyt taas näiltä tyytyväisiltä asiakkailta on myös kysytty, että, että haluatko jättää julkisen suostelukommentin. Ja tässä tapauksessa niitä on kerätty 296 kappaletta. Ja näitä voi hyödyntää nettisivulla ja, ja missä haluaa. Ja tässä on myös kysytty, että onko asiakkaalla lisätarpeita niin kuin lähiaikoina teidän tuotteille ja palveluille. Ja tällä tapauksessa 282 kappaletta, eli 33 prosenttia, niin on, on, on klikannut kyllä. Eli haluaa ostaa lisää. Eli äärimmäisen hyvä ja lämmin liidilista. Nyt tuota, kun näitä kyselyitä tehdään, niin siinä taustalla, niin asiakkaalta ei tarvitse kysyä, että minkä toimipaikan asiakas se on, tai kuka oli heidän myyjä, tai, tai niin, niin edespäin, vaan kaikki ne tiedot, ne tuodaan taustalla tänne Zefiin. Ja asiakkaalta kysytään vain palaute näihin niin asiakastyötyössä kyselyn kysymyksiin. Mutta kaikki ne taustatiedot, niistä tulee omia palkkeja automaattisesti tänne raporttiin. Eli täällä voi helposti katsoa sillä, että klikkaa Helsinki. Niin tässä nähdään Helsingin yksikön asiakkaiden niin vapaa-palautteet ja vastaukset kaikkiin kysymyksiin ja näin. Niin tuolla yhdellä klikkauksella niin saa, saa suoraan tuota, niin kuin rajattua ja katsottua yksiköittäin. Monesti on hyötyä sillä ja mahdollisesti haluat tehdä myös tämmöistä vertailua, että kun esimerkiksi te myyjät, niin, niin tuota, nähdään vaikka NPS-kysymystä, minkälaisen NPS-asiakkaat antaa eri myyjille. Niin kun tällä raportissa scrollaa ihan alas, niin täällä on tämmöinen, kun luo uusi kaavio, niin nyt kun klikkaa tästä, niin sä voit täällä ristiintaulkoja ja yhdistää kaikkia täällä raportissa olevia näitä, näitä tuota, datoja. Eli mä nyt täältä valitsen tämän NPS-kysymyksen ja sen lisäksi valitsen täältä tämän myyjä- myyntiyhteyshenkilö, niin se piirtää näitä samaa ja mä vielä täältä valitsee erikseen, että laitan nuo arvot näkyviin tuosta ja painan tallenna. Niin tässä näet suoraan jokaisen teidän myyjän omaan NPS-luvun. Mutta tällä tavalla tämä raportti toimii. Tämä on niinku pelin pelaamista, voit klikkailla. Ja nyt kun sulla on tämmöinen jatkuva kysely päällä, niin sä mahdollisesti haluat tehdä myös tämmöistä trendianalyysiä. Eli täällä kun klikkaa trendianalyysin päälle, niin se oletuksena piirtää kuukausittain trendi, että mitä se on kehittynyt. Sä voit myös vaihtaa sen vuosittain, kuukausittain, viikoittain ja päivittäinkin. Voit valita sen ja katsoa suoraan vaikka tämä NPS-kysymys, millä tavalla se NPS kuukausittain on kehittynyt. Ja samalla vastaukset kaikki näihin muihin vastauksiin. Ja katsoa sen kokonaisuudessa näitä keskiarvoja kanssa niin kuin, niin kuin tälle. Ja Sä voit tätä älykästä zoomausta myös hyödyntää tässä, että sä näet niin kuin todella tarkasti ne, ne tuota asiat. Nyt kun sä raporttia oot siellä niin omat havainnot tehnyt, niin todennäköisesti sä haluat jakaa tämän raportin sun kollegoille, tai haluat jakaa ihan näille yksittäisille myyjille. että Jokaiselle myyjälle hänen oma raportti, tai jokaiselle projektipäällikölle hänen asiakkaasta oma raportti niin, että hän näkee vain omien asiakkaiden vastaukset siellä, niin sä voit sen helposti tehdä. Tai jos haluat lähettää vaikka eri, eri tuota, niin toimipaikoille raportti, niin sä klikkaat tästä toimipaikan, ja tuolta klikkaat, että rajaa valintojen mukaan, niin se rajataan raportin niin, että siinä näkyy vain nuo, nuo Helsingin alueen vastaukset, jonka jälkeen tällä täällä ylhäällä niin tallennat tämän raportin. Mä voin ihan, ihan klikkaa tässä tallenna. Näin. Ja sitten täältä klikkaat, että jaa. Ja tästä voit yksityisenä jakona, niin tämä kirjoitat sun kollegan tai ken, kenen haluatkin jakaa niin kuin minkin raportin, niin hänen sähköpostiosoitteen, tai vaikka montakin sähköpostiosoitetta, ja, ja jaat se eteenpäin, niin hän saa sähköpostiin linkin, jota kautta hän pääsee kirjautumaan oman sähköpostin avulla tämä raportti, minkä olet just jakanut. Eli tällä tavalla tämä raportti toimii. Mä toivotan sulla oikein mukavia käyttöhetkiä. Klikkaile, pelaile, mitä enemmän käytät siellä aikaa ja tutkit juttuja, sen tarkemmin saat sormet pulssille, mitä sun asiakkaat ajattelee, osaat tehdä parempia päätöksiä, pystyt jakaa kaikki tämä dataa eteenpäin kaikille tekijöille ja sitä kautta varmistaa tämmöisen korkean tasalaatuisuuden kaikkiin teidän asiakastoimituksiin ja tehdä täysin läpinäkyväksi, mitä te asiakkaat teistä oikeasti ajattelee. Iloisia käytön hetkiä te asiakaskyselyjen kanssa. Kiitos.